No niin, se olisi täällä Tepsnyks taas, eli kolmannen kerran jälkeen. Tässä on jo 3 kertaa, kerran kaatu. Tai no se ei vastannut, eli kaatu. Ja sitten yhdellä kerralla tää ei taas tahtonut sitten äänittää mun ääntä. Ja sitten yhdellä taas toisella, ihan ekalla kerralla se ei edes kuvannut. Et niinku onnistuisiko nytten tää kuvaaminen. Tää eka video tulee olemaan sitä, että mä vaan pälpänän tässä, että blä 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 blä. Et niinku mitä tässä kanavassa tulee tapahtumaan ja tälleen. Et niinku mitä mä tänne, oho, tässä on vähän senssiä olla. Laitetaan semmoset 105. Joo, nyt on parempi. Mut siis näillä kaikilla 3 kerralla nämä kaikki maat on ollut saaria. Et olisiko tää 4. nyt siis semmonen hyvä. Että ei oo saari. Vai ihan niinku semmonen kunnon alue. Tai no siis semmonen mikäs nyt tää on. Kumminkin semmonen paikka. Sori jos mun ääni on vähän isommalla. Niin se voi johtua siitä, että on niinku eka video ja sit mä en oo vielä tiedä paljon mun pitää säätää sitä ääntä. Niin. Et siinä on vähän syitä, että niinku miksi mä puhun liikaa kovaa tai jos mä oon liikaa hiljaa, niin sit mä oon liikaa hiljaa. Toki jos mä oon liikaa hiljaa, niin sitten voit laittaa ääni kovemmalle, mutta jos mä oon liikaa kovalla, niin sitten ei kannata edes laittaa hiljaisemmallekaan, koska sitten ette kuule taas. Mutta siis ensinnäkin voisi etsiä hyvän asuinpaikan, jonka mä uskon, että mä en tule löytämään. Jota mä uskon, että mä tulen löytämään. Siinä oli öljy. En mä kyllä öljyä tarvita mihinkään. Koska en mä nyt vielä niin OP tekemään paikkoja. Mikä toi ääni on? Ui joku. Mä en tiedänytkään, että veden alla kuuluu tommonen ääni. Mikä toi on? Mikä toi on? Kaktus. Ja tulivuori. Siis eiks tää, onks nää oikeesti saaria? Nää kaikki maat. Jes, ei oo. Hitsi kun lagas. Tyhmä peli kun lagaa. No, tää tekkit on kyllä sen verran iso, et ymmärrän kyllä miksi meinaa täristä ja täristä sille. Hitsi kun mä Hei, kyllä, käydä kattoo, onko siellä se talo. Mä en kyllä yhtään tiedä miksi mä pompin. Koska se on just tyhmin tekniikka, koska mä vedetään helttiä ja eikö tätä ruokapalkkia aika kova vauhtiikin. Onks täällä mitään? Ei täällä on tää. Mutta ei kyllä haluta stiilaa. Älkää nyt sulkeko niitä ovi perässänne. Sit ite menen sulkemaan silleen. Joo. Juu, tästä tehdään aika työpöytä ja sitten tehdään tikkuja ja sitten tehdään tää puupikki. Laitetaan tähän aluksi tähän. Siis mä en tänne muuta, mutta siis ihan aluksi. Sitten tehdään vaan näin ja näin ja näin. Sitten mennään keräämään ihan hirveästi. Älä nyt sulje sitä ovea. Just kun mä avaan, niin noin sulkee ne silleen. Onko järkeä nyt päässä nyt niin paljon? Lagaa niin paljon joskus, niin ei pysty. No oikeesti, eikö täältä löydy yhtään kiveä? Tuolta löytyy ihan kiva paikka. Aha. Tätä voitaisiin lähteä tutkimaankin siitä tässä jaksossa. Elikkä tässä mä oon aluksi. Älkää ihmetelkö, jos mun ääni jossakin vaiheessa pätkäsee silleen, jos mä vaikka pälpätän, ja sitten se pätkäsee silleen, sit mulla alkaa toinen sana. Koska mä oon laittanut tämän silleen, että 10 minuutin päästä niin alkaa hälyttämään, hei haluatko lopettaa. Ja siis sit, niin mä en tajua kyllä miksi mä sanoin sen tolla, koska sit se lopettaa se siinä 10 minuutin kohdalla.
Mutta nämä videot tulee olemaan 10-20 minuuttisia videoita. Että teillä olisi jotakin katsottavaa ja sitten ei olisi koko ajan silleen lisää. Vai niinku teillä olisi ainakin semmoiset 20 minsaa katsottavaa. Tai no, jos mä laittaisin 20 tuntisia, niin kyllä teillä olisi varmaan siinä 2 päivää menisi, että olisitte kattonut se. Mutta siis kävisikö jos, laittakaa sinne kommentteihin sinne alas, että kävisikö jos olisi maanantai, keskiviikko ja lauantai nämä kuvauspäivät. Vai sitten maanantai, tiistai ja keskiviikko. Laittakaa ihan mitä vaan. Ehdottakaa ihan mitkä päivät vaan. Niin mä voin katsoa ja sitten seuraavassa videossa mä sanon mikä oli paras. Mut muistakaa vasta, että se on seuraavalla videolla, ei tällä videolla. Mitä mä teen? Ihan oikeesti. Mä tarvin vaan yhden tikun, että mä saan kivimiekan. No niin. Mä painoin kuuta ja... Lol. Ja 50 spessun kohdalla voisi tulla jotakin vaikka... 50 spessu voisi olla vaikka gaming setappi. Vaikka jos te haluatte, voitte laittaa sinne, sit kun on lähellä 50, niin voitte laittaa sinne kommentteihin, että hei, kohta tulee 50 tilaa ja tee spessua kohta. Nahkuri. Uusi saavutus, nahkuri. Mikä toi pomppuklitsi tässä on? Et sä tapat tommoseen. Sit pomppaat sen kohdalla silleen jännästi, niin se heittää sua silleen bang. Tai sit mulla vaan lakastaa siitäkin jännästi. Taas. Onkohan meillä kohta tarpeeksi ruokaa? Ei oo vielä lähellekään. Äkkii. Vois syödä tässä välissä. Mä voisin kohta käydä vähän säätää silleen, ettei tää lakas, koska kumminkin mä käytän melkein pari juttua täysillä ja jotkut taas on ihan tyhjilläänsä. Että onks mulla väärät jutut täysillä. Tai sitten ei oo vaan hyvä maa, että ei niinku kestää kauan generoida tätä maata. Et karkaa mihinkään. No niin, hyvä. Nyt voitais mennä tuonne meidän tämänhetkiseen taloon. Koska kumminkin tuossa oli toi hyvä luola, niin mä käyn tutkimaan sitä ja... me käydään tutkimassa sitä ja sitten... Vaikka voitais tehdä sitten talokin johonkin. Tähän alkuun voisin tehdä tän uunin. Laittaa sen tohon. Ja nyt käydään hakemassa vähän hiiltä, jota sinne jäikin. Mikäs se kumpi se näistä oli? Tää se on, koska tää oli tälleen. Juu, hiiltä. Alkaa ihmet alkoi, jos mä oon vähän hiljaa näissä ekoisvideoissa, koska harvoin tullut kuvattua. Toki mulla on toinen käyttäjä ja sitten kun ollaan pari vuotta kuvailtu, niin sit vois katsoa vähän niitäkin vanhoja videoita ja nauraa niille. Tuossa olisi muuten ihan hienoa mikä tää on, lattia tosta Marplesta. Marple Fade, lol, CSGO. Miksi mä en mennyt tosta suoraan? No niin, laitetaan noin ja sitten äkkiruuat sinne ja mennään tuohon penkille rauhallisesti odottamaan ja hyvin rauhallisesti odotan ennen kuin tuo sammuu tuossa. Hekkone, tuleeko joku meidän talo? Ei tuu. Ei tuu. Otetaan siitä vähän tätä paistia, vaikka tää on oikeasti lihaa.
Otetaan kunnes nämä kaikki on nämä.